Liite 5b. Kreikan kielen substantiivi. Parousia. Hyvä muistaa tämä, että tämä on tosiaan substantiivi, tämä parousia-sana, joka liitetään nyt sitten kirjallisuudessa tähän Jeesuksen läsnäoloon. Ja tässä kyseisessä liitteessä 5b annetaan ymmärtää, että tämän sanan parousia ainoa oikea merkitys olisi läsnäolo, mitä se ei ole. Kun näitä käy läpi, näitä sanakirjoja, joita tässä on mainittu, käy hyvin nopeasti selville se, että läsnäolo ei ole ainoa merkitys tälle sanalle. Myös tulemus on yhtä lailla yhtä hyvä merkitys sille sanalle, ja se, kumpaa sitä käytetään, niin sen oikeastaan määrittelee se tekstiyhteys, missä sitä käytetään. Tässä on esimerkiksi mainittu Rafael Jyllenbergin Uuden testamentin kreikkalais-suomalainen sanakirja, että parousian ensimmäinen merkitys on läsnäolo. Ja lainaus päättyy siihen, ja sitten aletaan jo kertomaan toista. Mutta jos tämän Rafaelin Jyllenbergin sanakirjan googlettaa ja etsii netistä, niin käy nopeasti selville, että sen sanan merkitys on myös tuleminen tai tulemus. Samoin on tämän Liddellin ja Scottin sanakirja sekä myös tämä TDNT-kirjainhirviö sanakirja, joka siis tätä sanakirjan nimeä ei edes tässä selitetä tarkemmin, mutta se on erittäin kattava sanakirja ja siellä puhutaan myös tulemuksesta tämän sanan merkitykseksi. Eli koko tämä liite 5b antaa väärän kuvan siitä, mikä tämän parousia-sanan merkitys on. Sillä ohjataan tietoiseen suuntaan tässä niin kuin tutkijaa, jos uskoo pelkästään tähän liitteeseen, mikä tässä viitelaitoksen sivulla 1640 on. Sitten vielä lyhyesti tämä viimeinen liite. Teologian tohtori Israel P. Warren kirjoitti tämän sanan merkityksestä teoksessaan The Parousia. Se on 1879 vuonna julkaistu kirja. Ja siitä on pitkä lainaus. Ja kun tätä kirjaa myös googlettaa Archive-palvelun kautta, lainaus päättyy tonne asti, niin pisin lainaus koko tässä liitteessä. Eli kun tätä googlettaa tätä Israel P. Warrenin teosta The Parousia Archive-palvelusta, niin huomaa selvästi, että se ei ensinnäkään ole mikään niin sanottu tietoteos tai mikään sanakirjatyyppinen teos. Siinä hän käsittelee monia muitakin asioita kuin tätä pelkästään läsnäoloa, esimerkiksi siihen aikaan 1800-luvun lopulla olevia uskonnollisia liikkeitä, miten he ymmärtää tämän sanan parousia, kreikan sanan parousia merkityksen. Ja kannattaa muuten kaikki nämä lähteet, mitä tässä liitteessä 5b mainitaan, niin joka ainoa sanakirjalainaus ja kaikki itse tarkistaa, tehdä faktantarkistus, niin näkee sen se selvän ohjauksen, miten tässä yritetään tietoisesti johtaa harhaan tämän kreikan kielen sanan parousia merkityksen suhteen. Se ei ole pelkästään läsnäolo. Läsnäolo on sen yksi merkityksistä, mutta sen merkitys on myös tulemus. Ja tämä sana on substantiivi. Tuohon vielä palaisin, tuohon liitteeseen 5b. Israel B. Warren, jota siinä lainataan teoksessaan The Parousia. Tämä lainaus on otettu siitä 300-sivuisesta kirjasta johdannosta, niin kuin siinä onkin mainittu sivulta 12-15 nämä kappaleet. Mutta kun lukee, ja kehotan kaikkia asiaan vihkiytyneitä lukemaan tämän teoksen loppusanat, missä hän toteaa tästä parousiasta, mihinkä lopputulokseen hän siis itse tulee, on se, että se alkoi silloin Jeesuksen taivaaseen astumisesta vuonna 33 ja päättyy ei koskaan. Eli tämä Israel P. Warren tuli siihen johtopäätökseen, että tämä parousia alkoi 33 vuonna ja jatkuu ikuisesti. Sitähän tässä ei tuoda millään tavalla ilmi. Mitä tulee tähän Jeesuksen näkymättömään hengailuun, eli parousiaan, läsnäoloon, William Miller, tässä hiukan historian havinaa. William Miller ennusti Jeesuksen palaavan näkyvänä vuonna 1844.
Mutta sitten tuli tämä suuri pettymys, kun Jeesus ei tullutkaan, niin sellainen nainen kuin Ellen G. White, jota pidetään adventistien naisprofeettana, hän sai näkyjä, että Jeesus olikin tullut näkymättömänä 1844. Ja tästä sai sitten alkunsa adventistiliike. Sitten on tällainen henkilö kuin Nelson Barbour, joka oli entisiä milleriläisiä ja adventistitaustainen. Hän laskeskeli, että Jeesus palaisi näkymättömänä vuonna 1874. Jeesuksen näkymätön läsnäolo alkaisi silloin. Ja Charles Taze Russell uskoi nämä Barbourin aikalaskelmat. Hän omaksui ne, kopioi ne sellaisenaan itselleen, joten hänkin uskoi Jeesuksen näkymättömän läsnäoloon ja sen alkanen vuonna 1874. Ja Russellin aikana vuosi 1914 piti olla sellainen, että siitä alkaisi Kristuksen tuhatvuotinen hallituskausi. Kaikki ihmishallitukset niin edelleen tuhottaisiin. Mutta kun näin ei käynyt, niin Kristuksen näkymätön läsnäolon alkaminen siirrettiin siihen vuoteen 1914. Eli adventistit nykyään uskoo, että Jeesuksen näkymätön läsnäolo alkoi vuonna 1844. Silloin Jeesus meni taivaassa kaikkein pyhimpään suorittamaan tätä tutkivaa tuomiota, mikä on adventistien keskeinen perusopetus. Jehovan todistajat nykyään uskovat, että Jeesuksen näkymätön läsnäolo alkoi vuonna 1914. Huomaako joku muu tämän saman kaavan kuin minä? Millä tavalla tämä näkemys on siirtynyt adventisteilta Jehovan todistajille? Jeesuksen näkymätön läsnäolo. Mitä Raamattu sitten sanoo tästä asiasta? On kaksi ihan keskeistä Raamatun jaetta. Ensinnäkin on Matteuksen 18 luku ja jae 20. Jeesus sanoi, siellä missä kaksi tai kolme on koolla minun nimessäni, minä olen heidän keskellään. Ja toinen on Matteus 28 ja 20 jae. Opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä olen käskenyt teidän noudattaa. Muistakaa, että minä olen teidän kanssanne joka päivä tämän aikakauden päättymiseen asti. Meinaisi tulla asianjärjestelmä siinä, mutta tässä uudessa käännöksessä on aikakauden päättymiseen asti. Eli tämä Jeesuksen näkymätön hengailu, läsnäolo, se ei Raamatun mukaan alkanut milloinkaan 1900-luvulla tai 1800-luvulla, vaan se alkoi jo siellä heti taivaaseen astumisen jälkeen vuonna 1933. Sieltä asti Jeesus on ollut läsnä Raamatun mukaan.